Mä olen Jorma Heikkinen Turusta ja mulla on kaksisuuntainen mielialahäiriö, tämmöinen ykköstyypin bipolarihäiriö. Mä olen sairastunut jo yli 30 vuotta sitten ja teen lähinnä tämmöistä mielenterveysalan yhdistystyötä ja pidän sitten mielenterveysaiheisia luentoja muun muassa vertaistuesta, kaksisuuntaisesta mielialahäiriöstä ja itsehoidosta ja sitten logoterapiasta, jota olen opiskellut, ja myös taideterapiasta, jota olen opiskellut taideteollisessa korkeakoulussa. Kaksisuuntainen mielialahäiriö on vakava mielenterveyshäiriö. Sille tyypillistä on mielialan jyrkkä vaihtelu. Tyypillistä on sitten voimakkaan masennuksen jaksot, jotka on yleensä useita kuukausia, saattaa olla jopa puolikin vuotta. Ja sitten mieliala voi nousta hyvin nopeastikin ja sille sitten on tyypillistä kohonnut mieliala, levottomuus, yöunet vähenee ja erilainen toimeliaisuus lisääntyy. Itselläni tämä mielialavaihtelu oli näinä sairauden alkuvuosina huomattavasti paljon jyrkempää ja vaikeampaa mitä nykyään. Nykyään mieliala mulla on melko tasainen kuitenkin, että mulla ei varsinaisia tämmöisiä maniajaksoja enää ole. Sietämättömintä on ollut sitten nämä vaikeat masennusjaksot. Mutta tietysti varsinkin silloin sairauden alkuvaiheessa nuorempana, niin kun nämä maniat kehittyi sitten aivan tämmöisiksi psykoottisiksi, niin kyllähän niitäkin voisi pitää, että ne oli aika hurjia ja unen tarve vähenee radikaalisti. Kaikenlainen levottomuus, ahdistuneisuus ja keskittymiskyvyn puute lisääntyy. Ja siihen liittyy myös sitten kohonnut itsetunto, jota monesti nimitetään sitten omnipotenssiksi, eli tämmöiseksi, että on tietyllä tavalla tämmöistä käsitystä omasta erinomaisuudestaan. Tämmöisessä maniajaksossa sitten on myös herkistynyt, on paljon herkempi, paljon sensitiivisempi, paljon herkemmin kuuntelee ihmisten äänenpainoja, ilmeitä, eleitä. Kun siihen liittyy tämmöinen voimakas ahdistuneisuus, niin sitten tämä ärtyneisyys ja sensitiivisyys yhdessä aikaa saa sen, että ihmisestä tulee aggressiivinen. Usein kun on siis mikä tahansa vakava sairaus, niin siinä sen sairauden alkuvaiheessa sitä luonnostaan ei hyväksy omalla kohdallaan. Aina silloin, kun on häpeän tunteita ja kielteisiä asenteita jotain sairautta kohtaan, niin taustalla on tietämättömyys. Toimiva hoitosuhde psykiatrin kanssa, asianosaavan psykiatrin kanssa ja oikean lääkityksen löytäminen ja siihen liittyvä psykoterapia, nämä on kaksi keskeistä asiaa. Selviytymiskeskeisessä ajattelussa keskeistä on se, että pyrkii kaikin keinoin aikaansaamaan hyvän hoitosuhteen ja välttämään kaikkea semmoista, mikä heikentää tätä toimivaa hoitosuhdetta. Itsehoitoajattelussa keskeisiä asioita on se, että ihminen hankkii tästä sairaudesta mahdollisimman hyvän käsityksen ja kannattaa sitten lähteä rohkeasti mukaan erilaisiin kuntoutuskursseihin ja luentotilaisuuksiin, koulutustilaisuuksiin ja sen lisäksi sitten vertaistukiryhmiin. Yhteistyössä lääkärin kanssa oppii käyttämään sitten näitä tämän sairauden hoitoon tarkoitettuja lääkkeitä oikealla tavalla. Ja siihen liittyy sitten oireenhallinta ja oireen tunnistus, että pystyy nopeasti ja oikea-aikaisesti lääkityksen kanssa sitten toimimaan sillä tavalla, että se vastaa aina kulloistakin tilannetta. Itsehoidolle hyvin tärkeää on erilaiset nettiyhteisöt ja osallistuminen näiden nettiyhteisöjen vertaistukeen ja keskusteluihin. Kaksisuuntaisen mielialahäiriön kanssa oppii elämään. Ja kun oikein hoitaa tämän
huolehtii lääkityksestä, psykoterapiasta ja soveltaa tätä selviytymiskeskeistä ajattelua ja itsehoitoa ja suuntautuu elämässä eteenpäin, niin tämän sairauden kanssa tulee niin hyvin toimeen, että millään tavalla ei tarvi niin kuin mistään luopua elämässä.